Hei, tässä talossa olen ollut tekemässä työtä Oulun ja oululaisten parhaaksi yli 16 vuotta. Täällä on vielä paljon päätettävää, siksi haluan jatkaa tätä arvokasta tehtävää sinun parhaaksesi. Minulla on pitkä kokemus poliittisesta johtajuudesta tässä kaupungissa. Minä tunnen oululaiset ihmiset, minuun luotetaan laajasti yli puolueen rajojen. Teen päätöksiä vain tutkittuun tietoon perustuen, en mielikuvilla. Oulun ja sinun parhaaksi. Olen Juha Hänninen numerolla 15 valmiina palvelukseen.